Hei, olen Marika Allonen, Parasta Pohjoisesta hankkeen projektipäällikkö ja esittelen teille nyt Leader Pohjoisin Lappi ry:n Parasta Pohjoisesta kehittämishankkeen tuloksia. Ja tähän alkuun muutama sana tästä meidän Leader Pohjoisin Lappi ry toimintaryhmästä. Eli meidän toimintaryhmä toimii Inarin, Utsjoen, Sodankylän, Savukosken, Pöllan ja Kemijärven alueella. Ja meidän tavoitteena on kehittää koko tämän meidän toimialueen elinvoimaisuutta. Me tuetaan kehittämis- ja yrityshankkeita, jotka on tämän meidän Peloton pohjoisin strategian mukaisia. Strategiassa on 4 painopistettä, joiden mukaisia kehittämis- ja yrityshankkeita me tuetaan. Ja nämä painopisteet on elämisen edellytykset, elinvoiman kulmakivet, nuorisoliider sekä saamelainen paikallinen kehittäminen. Ja tämä Parasta Pohjoisesta hanke sijoittuu elinvoiman kulmakiviin ja edistää erityisesti paikallista biotaloutta. Meidän hankkeen tavoitteena on ollut edistää erityisesti liiketoimintaa, joka pohjautuu paikallisiin raaka-aineisiin, tuotteisiin, porotalouteen ja käsityöyrittäjyyteen. Tässä hankkeessa on työskennellyt minä, eli Marika Allonen, ja olen ollut tässä yrityspalveluneuvojana Itä-Lapin alueella ja sitten nämä viimeiset kuukaudet projektipäällikkönä. Mika Kolehmainen, ja hän on työskennellyt yrityspalveluneuvojana Pohjois-Lapin alueella. Annika Kostamo, ja hän työskenteli projektipäällikkönä 16.2.2020 asti. Ja myös Jarmo Palojärvi, joka työskenteli yrityspalveluneuvojana Itä-Lapin alueella ennen kuin minä aloitin silloin marraskuussa 2018. Tässä hankkeessa on ollut useampia toimenpiteitä, muun muassa yrittäjyyteen innostaminen ja kannustaminen. Eli me ollaan järjestetty useampia innostustilaisuuksia kaikilla meidän hankkeen toimialueen kuntien sekä Kemijärven kaupungin alueella. Ja näissä innostustilaisuuksissa me ollaan toki esitelty tätä meidän hanketta ja sitten meidän hankkeen kautta saatavaa matalan kynnyksen yritysneuvontaa sekä myös näitä hankkeen yritystukia. Mutta näissä tilaisuuksissa on yleensä ollut paikalla myös joku innostava puhuja, joka liittyy näihin meidän kärkitoimialoihin. Esimerkiksi Savukoskella meillä oli semmoinen työpajatyyppinen tilaisuus, jossa oli Arctic Warriors Oyn Ilkka Kauppinen puhumassa markkinoinnista ja miten sen markkinoinnin ja minkälaisen markkinoinnin avulla semmoisen pienyrityksen myyntiä voidaan tehostaa. Meidän hankkeessa on ollut myös neuvontaa yrityksen perustamistoimissa ja rahoitusvaihtoehdoissa. Eli meidän hankkeen kautta on saanut sopia ihan meidän kanssa tämmöisiä henkilökohtaisia tapaamisia, jossa me ollaan sitten voitu käydä läpi sitä liiketoimintaa, palveluita ja tuotteita ja suunnitella myös sitten sitä kannattavuutta. Lisäksi me ollaan tarjottu neuvontaa näiden Leaderin yritystukien hakemisessa, eli ollaan oltu mukana sen hakuprosessin eri vaiheissa apuna yrittäjälle. Meidän hankkeessa on teetetty myös toimialakohtaisia selvityksiä, jotka on nousseet sitten näiden kärkitoimialojen tarpeista. Ja näitä selvityksiä on tehty tarinallistamisesta, ja tämä tarinallistamisen ohjekirja on semmoinen yleisluotoinen ohjekirja siitä, että miten yritys voi tehostaa sitä omaa myyntiä ja markkinointia tarinallistamisen kautta. Ja siinä ollaan esitelty hyvän tarinan elementtejä sekä rakennettu sitten tämmöinen yksi yhtenäinen tarina näille 4 kirjassa mukana olevalle esimerkkiyritykselle. Lisäksi on tehty selvitys porotalouden sähköisestä markkina-alustasta. Eli tässä selvityksessä on selvitetty, että minkälainen sen markkina-alustan tulisi olla, että siihen saataisiin mahdollisimman moni porotalousyrittäjä mukaan, miten sen markkinointialustan
ylläpito tulisi hoitaa, mitä sen mahdolliset kustannukset ovat. Eli ollaan haluttu siis selvittää sitä, että minkälaisen markkina-alustan avulla saadaan nämä porotalouden tuotteet ja palvelut enemmän näkyville. Lisäksi ollaan teetetty Parasto-pohjaista markkinaselvitys, jossa ollaan selvitetty paikallisten raaka-aineiden, puolijalosteiden ja tuotteiden tuotantomääriä sekä tuottajamääriä tällä meidän toiminta-alueella. Mutta mä kerron siitä sitten lisää vielä tuossa lopussa. Sitten me ollaan järjestetty myös tutustumismatkoja tällä alueella. Ja yksi näistä tutustumismatkoista suuntautui Itä-Lapin alueelle ja 2 sitten Pohjois-Lapin alueelle. Ja Itä-Lapissa tutustuttiin pääasiassa luonnontuotealan yrityksiin ja Pohjois-Lapin tutustumismatkoissa se pääpaino oli sitten porotaloudessa, esimerkiksi leikkaamoihin tutustumisessa. Ja näillä tutustumismatkoilla on esitelty myös toki tätä meidän hanketta ja näitä meidän liideriyritystukia. Ja yhden tutustumismatkan pohjalta sitten muutama porotalousyrittäjä alkoi suunnitella yhteistä hanketta tämmöisten yhteisten leikkaamotilojen perustamiseksi. Seuraavaksi sitten hieman näistä meidän tuloksista. Eli tuossa on esitetty meidän hankkeen tavoitteita määrällisessä muodossa. Ja meidän tavoitteena oli siis saada 10 uutta yritystä, joiden toiminta pohjautuu luonnosta saatavaan hyvinvointiin. Me saatiin niitä 11 kappaletta. Ja pääasiassa nämä yritykset suuntautuu matkailuohjelmapalveluihin, erityisesti luontomatkailuun sekä sitten käsityöyrittäjyyteen. Meidän tavoitteena oli myös saada 10 hankkeen vaikutuksesta syntynyttä uutta yritystä, ja näitä saatiin 8 kappaletta. Tavoitteena oli saada 80 alkuneuvontotapaamista, ja näitä hankkeen aikana oli 201 kappaletta. Ja näistä 89 oli meidän hankkeen kärkitoimialojen mukaisia, ja loput oli sitten ihan muita toimialoja, mutta tämän määrän perusteella voidaan kuitenkin arvioida, että tämmöiselle yritysneuvonnalle on todellakin tarvetta täällä meidän alueella, ja siihen edelleen sitten tämän hankkeen päättymisenkin jälkeen olisi hyvä sitten löytää sitä resurssia. Tavoitteena oli myös järjestää 6 aktivointitilaisuutta ja tapahtumaa, ja me järjestettiin niitä 20. Saada 2 pelotonpohjaisen strategian mukaista yhteistyöhanketta tai yritysryhmähanketta, ja näitä toteutettiin 2 kappaletta, ja ne molemmat oli Kemijärven alueella. Näissä molemmissa oli myös kolme yritystä mukana, ja toinen oli suoraan näihin meidän kärkitoimialoihin liittyvä elintarvike- ja luonnontuotehanke. Siinä siis kehitettiin uudenlaisia elintarviketuotteita, ja toinen oli sitten tämmöinen matkailuhanke, jossa yritysten yhteistyössä rakennettiin tämmöistä uudenlaista matkailutuoteperhettä. Meidän tavoitteena oli saada myös 20 uutta yritysinvestointia alueelle, ja me saatiin niitä 19 kappaletta, ja nämä kaikki oli investointitukia. 30 yritystä, jotka ovat hankkeen avulla saaneet asiantuntija- tai koulutuspalveluja. Näitä me saatiin 10 kappaletta, ja tähän on siis laskettu kaikki ne yritykset, joita me ollaan ohjattu esimerkiksi ELY-keskuksen kehittämispalveluihin tai sitten TE-palveluiden yrittäjyyskursseille tai muihin semmoisiin sen tyyppisiin valmennuksiin. Seuraavaksi sitten näistä rahoitetuista hankkeista. Mä käyn ensin läpi nopeasti ne meidän yritystuet ja sitten tuen hakemisen ehtoja ja esittelen sitten 4 esimerkkiä näistä rahoitetusta hankkeista. Ensimmäisenä on tämä investoinnin toteutettavuustutkimus, ja siinä tukiprosentti on 50% ja se myönnetään asiantuntijapalveluihin. Ja tällä tuella siis selvitetään investoinnin kannattavuutta
Eli vertaillaan vaihtoehtojen välillä, kun ollaan tekemässä jotakin suurempaa investointia. Sitten investointituki, joka on ehdottomasti meidän käytetyin tukimuoto. Siinä tukiprosentti on 35%, ja tämä tuki myönnetään koneisiin, laitteisiin ja kalustoon sekä aineettomiin investointeihin, joita voi esimerkiksi olla patentit tai erilaiset ohjelmistot. Tätä tukea voi myös saada rakentamiseen, eli jos yrityksellä on tilat, jotka hän haluaa esimerkiksi muuttaa siihen tuotantoon tai yrityksen toimintaa palvelevaksi tilaksi, niin silloin tämmöisiin rakentamisen kustannuksiin voi saada meidän kautta investointitukea. Kokeilutuki. Tässä tuen suuruus on 2 000–10 000 euroa ja se myönnetään yrityksen uuden liiketoiminnan kehittämiseen. Eli ne täytyy olla ihan täysin uusia innovaatioita, kuten tuotteita tai palveluita, joista yritys ei ole vielä saanut liiketoiminnassa tuloa. Ja tätä myönnetään tätä tukea tuotekehityksen kustannuksiin, asiantuntijapalveluihin tai sitten esimerkiksi koneiden ja laitteiden vuokrakustannuksiin. Ja kokeilutuki on osa perustamistukea, jonka ELY-keskus myöntää. Ja tässä täytyy myös muistaa, että tämä perustamistuki sitten sulkee pois esimerkiksi starttirahan ja nuoren viljelijän aloittamistuen. Kokeilutukea meidän toimialueella ei ole juurikaan käytetty, ei tämän hankkeen aikana eikä sitä aiemminkaan juurikaan. Sitten yritysryhmähanke, jossa tukiprosentti on todella korkea, eli se on 75% ja myönnetään myös asiantuntijapalveluihin yritysten yhteistä kehittämistä varten. Eli tällöin se oma rahoitusosuus on 25% ja se jaetaan mukana olevien yritysten kesken. Ja minimissään tässä voi olla mukana 3 yritystä ja enintään sitten 10. Tässä myös huomioarvosta on se, että tämä hanke voi sisältää myös yrityskohtaisia toimenpiteitä, jos ne palvelee sitä yhteistä kehittämistavoitetta. Eli jos mietitään, että tässä hankkeessa kehitettäisiin yhteisiä tuotteita, joille tehdään yhtenäinen markkinointi ja tuoteilme, niin silloin esimerkiksi mukana oleva yritys voi päivittää omaa yritysilmettään sen yhteisten tuotteiden ilmeen mukaiseksi. Ja rahoituksen ehdoista ja hakemisesta, eli tämänhetkisen tiedon mukaan nykyisestä rahoituskehyksestä rahoitusta voi hakea vuoden 2020 loppuun. Ja jos on kiinnostunut rahoituksesta, niin kannattaa olla heti alkuvaiheessa yhteydessä meidän LEADER-ryhmään, joko meidän toiminnanjohtaja Henna Kontsaksen tai kehittämispäällikkö Annika Kostumaan. Kaikki nämä hankehakemukset liitteineen tehdään Ruokaviraston Hyrrä-järjestelmään. Ja tässä kannattaa myös huomioida se, että mitään hankintoja ei saa tehdä ennen kuin se hakemus on vireillä siellä Hyrrässä. Eli sitten kun se on vireillä, niin hankkeen mukaisia toimenpiteitä voi aloittaa, mutta kuitenkin omalla riskillä ennen kuin se päätös on tullut. Ja tuen ehdoista tukihan myönnetään pienille maaseutuyrityksille liiketoiminnan käynnistämiseen tai kehittämiseen. Sen liiketoiminnan tulee olla päätoimista, eli yritystoiminnan täytyy työllistää vähintään se yrittäjä itse. Yrityksellä tulee olla edellytykset jatkumaan kannattavaan toimintaan sekä riittävä ammattitaito. Tämä tuen myöntäminen ei saa myöskään vääristää kilpailua sillä kyseisellä toimialalla. Sitten näihin hankeesimerkkeihin. Ja ensimmäisenä tässä on tämmöinen kuin Luontoselvitys Kangas Oy, josta yrittäjänä toimii Pyhätunturilla asuva Pia Kangas. Ja hän on perustanut tämän yrityksen vuonna 2019. Ja yritys tarjoaa siis erilaisia luontoselvityspalveluita, mutta Pia Kankaalla on myös aputoiminimi, jonka avulla hän tarjoaa pilates- ja joogapalveluita. Ja hän sai yritystukea investointitukea tämän palvelutarjontansa monipuolistamiseen ja nykyaikaistamiseen. Hän hankki muun muassa mikroskoopin ja tietokoneen ohjelmineen
sekä maastokäyttöön soveltuvia työvaatteita ja varusteita. Ja me tuettiin tätä hanketta, koska se on meidän Peloton pohjoisin strategian mukainen ja toteuttaa erityisesti tätä biotalouden painopistettä. Hankkeen avulla yrittäjä pystyy myös työllistämään itsensä ja lisäksi tämä on myös alueelta puuttuva palvelu ja oikeastaan koko Lapin alueelta puuttuva palvelu. Sitten kenkäsuutari Tave Ämmi, eli Virpi Jääskö on käsityöyrittäjä Inarista ja hän valmistaa pääasiassa jalkineita ja korjaa niitä. Ja yritys sai investointitukea omakotitalon muutokseen, eli osa tästä omakotitalosta muutettiin suutarin pajaksi. Lisäksi sinne hankittiin muutamia koneita ja laitteita. Ja tämä on myös meidän strategian mukainen ja toteuttaa paikallisen kehittämisen ja yrittäjyyden painopistettä, edistää poron kokonaisvaltaista hyödyntämistä sekä biotaloutta ja luovien alojen yrittäjyyttä. Tämä hanke mahdollistaa myös yrittäjän työllistymisen kokoaikaisesti. Oula Angeli on saamelainen porotalousyrittäjä Inarista ja hän harjoittaa yritystoimintaa yhdessä puolisonsa kanssa. He leikkaavat, pakkaavat ja myyvät poron lihaa sekä muita porosta saatavia tuotteita, kuten porontaljoja ja sarvia. Ja he hakivat Leaderi-investointitukea porotilan yhteyteen rakennettavaan elintarvikehuoneistoon sekä työvälineiden huolto- ja varastointitiloihin. Ja myös tämä toteuttaa meidän strategiaa ja erityisesti tätä biotalouden painopistettä ja edistää paikallisen raaka-aineen jalostusta. Tämän hankkeen myötä yrityksen liiketoiminta tehostui ja porotilan toimivuus parani. Myöskin yrittäjä työllistyi itse tähän ympärivuotisesti ja pystyi työllistämään myös puolisonsa tähän osa-aikaisesti. Ja viimeisenä vielä sitten yritysryhmähanke esimerkki, eli Made in Kemijärvi lähileipomotuote. Tässä hankkeessa on ollut mukana 3 yritystä, Kemijärven leipomopalvelut Oy sekä luonnontuotealan yritys Aapalappi ja ammattikalastaja Jarmo Palojärvi. Ja tätä hanketta hallinnoi Kemijärven kehitys Oy. Tässä tavoitteena oli kehittää paikallisista raaka-aineista retkiävästuotteita matkailuohjelmapalveluyrittäjien. Onnistuttiin kehittämään 3 suolasta ja 3 makeaa tuotetta. Ja suolasissa esimerkiksi hyödynnettiin poroa yhdessä täytteessä ja yhdessä kalaa ja sitten on myös kasvisvaihtoehto. Tässä hankkeessa suunniteltiin myös näille tuotteille yhteinen nimi ja siihen sopiva visuaalinen ilme, eli logo ja sitten nämä etiketit, jotka tulee näihin tuotteisiin. Ja nimeksi tuli eräeväs. Myöskin sitten tässä oli yrityskohtainen toimenpide, eli kalastaja Jarmo Palojärvelle suunniteltiin logo ja visuaalinen ilme mukaillen sitten tätä yhteistä visuaalista ilmettä. Ja tämä hanke on meidän strategian mukainen ja se toteuttaa myöskin tätä paikallisen biotalouden painopistettä lähiruoan ja luonnontuotteiden hyödyntämisen osalta. Myöskin tämä hanke edistää yritysten välistä yhteistyötä ja verkostoitumista sekä uuden luomista ja kokeiluja. Ja lopuksi vielä tästä parasta pohjoisesta markkinaselvityksestä. Eli meidän hankkeessa on teetetty markkinaselvitys liittyen hankkeen toimialueen raaka-aineiden, puolijalosteiden ja valmiiden tuotteiden tuotanto- ja tuottajamääriin, niiden tarjoamaan alueella sekä olemassa oleviin ja potentiaalisiin asiakkaisiin. Ja selvitystyön on tehnyt Visa Törmälä. Ja tässä tavoitteena siis oli koota tietoa alueella toimivista tuottajista ja jalostajista, koota tietoa myös näistä raaka-aineista, puolijalosteista ja valmiiden tuotteiden tuotantomääristä alueella. Selvittää myöskin tätä ostajapuolta, eli mitä raaka-aineita ja millaisessa muodossa esimerkiksi suurtalousostajat, kuten kuntien ruokapalvelut tai ravintolat olisi valmiita ostamaan. Selvittää näiden tuotteiden markkinanäkymää ja lisäksi myös pohtia
jatkotoimenpiteitä ja ratkaisuja näiden paikallisten raaka-aineiden hyödyntämisen lisäämiseksi. Ja tämä selvitys on kokonaisuudessaan luettavissa meidän toimintaryhmän nettisivuilla ja se löytyy sieltä ajankohtaista osiosta. Ja muutama sana tästä alueen potentiaalista alkutuotannon ja jalostuksen kannalta. Meillä on puhdas luonto, maaperä, ilmasto ja korkealaatuiset vesivarat. Ja myöskin tämä ilmastonmuutos pidentää kasvukautta täällä pohjoisessa. Meillä on runsaat metsävarat luonnonraaka-aineineen ja metsää myös voidaan hyödyntää moneen kertaan erilaisissa toiminnoissa. Eli metsästä saadaan puutavaraa, sieltä saadaan luonnontuotteita, biotalouteen hyödynnettävää, mutta lisäksi sieltä saadaan myös matkailussa käytettäviä elämyksiä, kuten tämmöisiä hyvinvointielämyksiä ja muita ohjelmapalveluita, joissa meidän metsävarat voivat olla osana. Myös kesän valoisuus vaikuttaa suoraan meidän viljely- ja luonnonkasvien laatuun sekä siihen ravintopitoisuuteen. Eli meidän viljely- ja luonnonkasvit on paljon ravinteikkaampia täällä kuin sitten tuolla etelässä. Luonto ja luonnon olosuhteet ovat matkailun vetovoimatekijät. Ja Lapin alueella sekä myös täällä Itä- ja Pohjois-Lapissa matkailu on kasvanut jatkuvasti ja se on muuttumassa ihan ympärivuotisesti. Ja myös tämä matkailun kasvu tarjoaa potentiaalia paikallisten tuotteiden ja raaka-aineiden hyödyntämiseen esimerkiksi ruokamatkailun muodossa. Myöskin lähiruoan käytön lisääminen kuntien ruokapalveluissa ja alueen ravintoloissa. Eli kunnissa esimerkiksi ollaan tehty tavoitteita ja päätöksiä siitä, että pyritään lisäämään paikallisten raaka-aineiden käyttöä ruokapalveluissa. Ja moni tavoittelee esimerkiksi 30% käyttöä tästä kokonaisuudesta ruokapalveluissa. Ja useammassa kunnassa ollaan jo todella lähellä sitä tavoitetta ja osassa myös se tavoite ollaan jo ylitetty. Ja tässä sitten muutamia selvityksessä tunnistettuja yrityksiä ja laitoksia. Eli elintarvike- ja luonnontuotealan yrityksiä tämän selvityksen toimialueella tunnistettiin 92 kappaletta ja niistä 55 omistaa joko laitos- tai elintarvikehuoneistoluvat, eli voi tällöin jalostaa näitä tuotteita. Lihankäsittelylaitoksia tunnistettiin 32 ja näihin kuuluu siis poron ja lampaan ja sian ja naudanlihan laitokset. Ja 19 näistä laitoksista valmistaa erilaisia lihatuotteita. Poroteurastamoja alueella oli 12, rekisteröityjä kalastajia 121 kappaletta ja kalalaitoksia 15. Ja esimerkiksi joissakin näissä kalalaitoksissa toimii useampia näitä rekisteröityjä kalastajia. Kalalaitoksissahan tätä kalaa ei saa jalostaa, sitä voi kuitenkin leikata ja fileoida ja jauhaa sekä pakata, mutta sitä ei saa esimerkiksi alkaa maustamaan tai kypsentämään näissä laitoksissa. Maitotiloja alueella tunnistettiin 64, mutta maidon jalostusta tehtiin vain 2 yrityksessä. Maatalous- ja puutarhayrityksiä tunnistettiin 381 kappaletta, ja tähän kuuluu muun muassa perunaa, porkkanaa, naurista ja keräkaalta viljelevät tuottajat sekä myöskin rehun tuottajat. Ja esimerkiksi vuonna 2018 puutarhatuotannon tuotantomäärä Lapin alueella oli 298 000 kiloa, mutta kulutus taas sitten 4,5 miljoonaa kiloa.
Ja tässä selvityksessä todettiin, että Lappi on omavarainen ainoastaan poronlihan, lampaanlihan ja nauriin osalta. Ja suurin osa näistä raaka-aineistakin, mitä tuotetaan täällä meidän alueella ja Lapin alueella, jalostetaan jossakin muualla, eli kaikki ne tuotot siitä jalostuksesta valuu sitten tämän meidän maakunnan ulkopuolelle. Tässä selvityksessä todettiin myös, että maatalousyrittäjien ja maatilojen määrä on jatkuvasti vähentynyt. Lopuksi muutamia tässä selvityksessä tunnistettuja haasteita ja niihin esitettyjä ratkaisuja. Ensimmäisenä se, että näiden alan yritysten löydettävyys on todella heikkoa, eli useampi yritys ei mainosta omaa yritystään tai sen tuotteita tai palveluita missään oikeastaan. Eli tähän markkinointiosaamiseen pitäisi saada parannusta, eli tarvittaisiin henkilö, joka pystyisi opastamaan näiden oikeanlaisten markkinointikanavien löytämisessä ja niiden käytössä ja esimerkiksi verkkokauppaosaamisessa. Sitten on mietitty myös, että näitä tuotteita laitettaisiin yhteisen brändin tai nimittäin alle, jolloin pystyttäisiin tunnistamaan tarkasti, että mikä on tältä alueelta lähtöisin oleva paikallinen tuote. Itä-Lapissa on lanseerattu Osta paikallista -hankkeessa esimerkiksi tämä Local-merkki, ja sitä on jotkut yritykset ottaneetkin käyttöön. Haaste on myös tämä jalostusaste, joka on alhainen, ja niin kuin tuossa aiemmin mainitsinkin, niin ne tuotot siitä jalostuksesta valuu sitten maakunnan ulkopuolelle. Ja tähän on ehdotettu ratkaisuksi niin sanottua Kemijärven mallia, eli yhteisiä jalostustiloja yrityksille. Eli Kemijärvellähän on kunnostettu Seminaarinkadulta tilat luonnontuotealan yritysten käyttöön. Ja siellä on siis vuokralla yrityksiä, jotka yhteisesti käyttää tiloja ja sinne investointeja, koneita ja laitteita. Eli tässä pohdittiin tässä selvityksessä, että olisiko mahdollista esimerkiksi näiden koulujen laitoskeittiöiden tai sitten kunnostettujen kylätalojen keittiöiden keittiötilojen valjastamista periaatteessa siihen jalostukseen. Eli jos sinne tehtäisiin pieniä investointeja, tämmöisiä jalostamiseen sopivia koneita ja laitteita hankittaisiin, niin soveltuisiko nämä sitten tiloiksi, joita voitaisiin yrityksille esimerkiksi vuokrata. Tämä sitten poistaisi sen ongelman, että aloittavan yrittäjän ei tarvitsisi ensin investoida omiin tiloihin ja sekä sitten niihin kaikkiin laitteisiin, mitä siinä jalostustoiminnassa tarvii. Toiminnan ennakoimattomuus, eli ostajalle myydään liian myöhään. Ja tässä tarvittaisiin siis markkinavuoropuhelun tehostamista, koska nämä ostajat, niin kuin suurtalouspuolellakin, on kuitenkin suunnitelmallisesti toimivia yksiköitä. Ja heiltä tuli tämän selvityksen aikana sellaista viestiä, että he eivät pysty aina hankkimaan sitä raaka-ainetta, mitä on tarjolla, koska sitä tarjotaan liian myöhään. Eli puolin ja toisin tämä markkinavuoropuhelun tehostaminen. Sitten tuotiin esille myös, että suuremmat ostajat eivät voisi hankkia pienyrityksiltä. Ja tähän ehdotettiin, että pyrittäisiin lisäämään tätä yritysten välistä yhteistyötä suuremman tarjoaman kokoamiseksi. Eli yritykset tekisivät yhteistarjouksia, ja tähänkin toki tarvisi varmasti koulutusta, että miten tämmöisiä yhteistarjouksia tehdään. Ja myöskin se vaatii näiden toimintatapojen yhtenäistämistä. Eli jos poronlihaa menisikin paljon enemmän kuin yhdellä yrittäjällä on tarjota ja useampi yrittäjä lähtisi sitten tekemään yhteistarjousta, niin
se poronlihan leikkaus ja pakkaus pitäisi olla näiden tarjoavien yritysten kesken samanlaista, jotta se laatu on myös samaa. Lisäksi tunnistettiin myös tuotekehityshaasteet. Ja tähänkin tuotekehitykseen voitaisiin esimerkiksi hankkeistaa sitten osaamista ja pyrkiä kouluttamaan tällä alueella tätä tuotekehitystä. Kiitos. Ja muutama sana vielä tähän loppuun, että vaikka tämä meidän Parasta pohjoisesta hanke loppuukin, niin Leaderistä on kuitenkin edelleen sitä rahoitusta, yritysrahoitusta haettavana. Ja jos on kiinnostunut tästä Leader-toiminnasta ja tästä rahoituksesta ja haluaa vielä tietää tästä jotakin lisää, niin kannattaa mennä meidän nettisivuille www.pohjoisinlappi.fi ja sieltä löytyy sitten enemmän tietoa näistä meidän yritystuki- sekä kehittämishankemahdollisuuksista.